No niin, se olisi taas minä täällä ja tänään mennään sinne Cold Storage. No niin. Tää ei niinku pahemmin mitään selityksiä, kun nyt vaan vittu mennä. Täällä on joku itemi muist. Joo, no niin. Ja Rillikantti. Joo, muistin nimeä oikein. Toi on ehkä niinku yksi unohettavimmista Pokemonista, voisi jopa sanoa. No niin, joku paska pervoi, ei. Oh, Delibird. Delibird olisi ollut ihan meemi. Mä olisin ihan meemillä voinut käyttää sitä. Piti tulla sitten joku vitu Hunteri mieluummin. Slowbro. Tää olisi ollut hyvät Pokemonit. No ne, tuleekö vittu? Mä oon taas unohdus tonne trepeleet. En nyt kyllä täällä silleen tarvii, mutta olisi nyt ollut ihan kiva niinku olla. Ah, joku paskaperry. Näet kyllä sikiää täällä. No kaatos. Mitään tää ei sano. Solrokki. Silloin leviteetti. Eli vaiheta. Leikkuu vaikka. Joo, Rocktrovi. Sinne uppos. Niin sanotusti. Tyrokue, no ei nyt turhaa vaiheta. Enkä me siihenkin mublepiimme. On fake out. Hullut damaket sai. No ei, se oli kyllä eeppinen matsi. Täältä on hyvä item. Dive ball. Voi. Täällä on hyvä item, eikä aivan turha paska. No koffin. Taas mä altaisin tilaa, että aina kun tulee uusi Pokemon, niin ruudella mä sanon oho ja Pokemonin nimi. Mä en tiedä mikä homma taas vaihteeksi. Mä oon Tsereeni. Onko toi nyt se Cold Strike? Onko vaan plasma siellä? Mä en tykkää kyllä paikoista ollenkaan. Joo, no kiitos tästä Tsereeni. Toinen Dream Ball. Pitää varmaan ensi Pokemoni oikeasti heittää toinen noista, niin selviää, onko se käytännössä niinku vaan Master Ball. Epäilen vahvasti. Oh. Mä en kyllä ymmärrä, että nyt mennään. Nyt mennään, jään seisomaan siihen, hyvä. Aina jo tää on tällä liukumispaikka vaan. No siis eiks me voida vaan niinku tohon mennä. Focus vitun blast. No siis, en mä välttämättä opeta sitä, kun siinä on pieni akkurasi. Psykosokkia kuka? Leku on just sen näköinen, että se oppis. Ei näin. Focus blast. Mulla on aika parikin saattaa oppi. Appe ja Saku. Mä ajattelin, että Leku ja toi tytytykki olisi oppinut, mutta ei näin. No sitten joku akka perry ja menoks. Ani voi vittu tässäkin liuku. Nyt on kyllä liian moni, mutta kyllä pusle mulle. Joo, ei tosta itse asiassa päästä. Pitää mennä täältä. Ei taas, mä luulen, että tapahtuu tässä plasmaäijää vastaan, vaan täällä on tämän työukkojakin. Victory, perkele. No noin. Skiplum varmaan kuolee slässä. Sinne sujahti, Sakullekin leveli. Tuo Sakulla on helvetisti attackki. Ja mä en tiedä, oliko sitä Urostankki Paltoidia vastaan, mikä paras. En enää voi vaihtaa. Anni Rocktombi ohi. No, no se ei ollutkaan mikään paha, ei. Pitää tuo downsin, mä siinäkin muistaa, vittu just oli päällä. hyvin menee. Aina ei tonne kai pääs. Mennään täältä. Ampharos. Siinä on kyllä kiva Pokemoni. Minun on varmaan niinku lemppari ikinä. Se on jotenkin vaan vitun veikää ja aika hyvä ehkä jopa samaan aikaan. Minun on vaan nyt kaikki täydellistä. Tai ehkä movesetti voisi olla vähän parempi. Et mitä helvettiä mä teen, kun mä pidän normal type fighting type vastaan kentällä? Mitähän mä taas mietin? Joo, ei revenk. Tuolla voi olla Traiskin, niin pakko käyttää kuin muu. Noin. Taktinen kritti siihen väliin, kuten kuului. Ehkä tuonne ylös pitäisikään jotenkin päästä. Vittu, se on sitten sen ajan murhe, miten tuonne ylös pääsee. Mennään vaan tänne. Onko täällä joku yllätysitemi? Ei, harmi.
Fungus. Oh, käyn nappaa sieltä lähiroutalta vai tuli hommi. Vittu effektspore. Vittu, kun mulla olisi kutsi. Voisi vaikka vaihtaa sitä tiimin perälle siksi aikaa, kun sillä löytyy toinen. Ai, mitä sinulla on? Aerotactu. No. Ei, tää vaikka se joku toksikki. Oho, alkaaks se tuppaamaan? Kyllä se tähän kuolee, niin ei mitään väliä. Tai niin tuo toksikki. No ei sitä edes kiinnostunut vetää viimeistä hyökkäystä. Ruff. Mikä vittu on rufflet? En mä nyt oo, kyllä mä yleensä tiedän kaikki suurimmat on Pokemonista. Mikä vittu on rufflet? Eiku aa. Joo, mä tiedän vaan mikä on Bravier. Ei mun ruffletti niinku tuu mieleen ollenkaan. No sinne meni rufflet. Ja Icy Rock. Joo, no toi ei ole mikään kovin hyödyllä. Tää Ulla kärkeä, kyllä se pärjää omillaan. Sitten täältä. Ready to Butler, kyllä kyllä. Ei oo hätiä mitiä. Mitä helvettiä? Löytyy vaan vittu Milotikki kasuaalista. Eikä tytytykki hoida senkin. Mikä sieltä tuli? Waterpuls. Uhu. Toinenkin. No voi. No niin, tapa se nyt vaan. Hyvä kritti. Ja Watchhoki vedetään kapeella. Mä en kun muista, tuliko täältä kun eeppinen boss fight, niin kyllä pitää varmaan tämän matsin jälkeen hiilaamassa, kun löytyy toi paralyysi ja kaikki muukin, niin... Appake on 30. Vanha mies. Leku varmaan vansottaa, että olisi itseasiassa pitänyt heittää toi Ulla. Olisi saanut, no ei se glottisista mitään expaa saanut. Noin, sinne sujahti. Ja nyt joku hyvä itemi. Pizza perry. Oi voi. Täältä pääsikään aika nopea. No niin, tässä olisi ruohoa välissä, niin ei mun tarvitse mitään leikkailla, jos tulee villeä tai jotain. Heti vaan hiilaa, mutta mä ostan niitä repeleitä. Mä muistan itteen. Joo, noin. Kai täällä myyä ostaa superrepeleitä. Joo. Ostaa joku 10, niin... Jos niitä uskon sitten tarvii, niin ainakaan olla vituttoma. Sitten pingotaan takaisin. Takaisin pakastimme. Noin. Täältä alhaalta piti mennä. Näinkin mä vaan nopeutan, kun ei tässä nyt ole silleen mitään katsottava. Paitsi jos mä nyt kuseen tämän puzzlen, niin silloin ehkä on. Mikä on musiikki tää? Vähän tuolla jäätävä ehkä. Itse asiassa aika täydellinenhän se on tänne, jos se on jäätävä. Ei mitä? Is someone there? Mitä mä teen? Paino vaan snappia, joo. Is someone there, yes? No, en mä tsereeni tällä kertaa. Ei täällä oo ees mitään, no mennään sitten. Kuka mulla on kärjessä? Ulla. Vittu, ei Ulla ei kyllä ole hyvä kärkipokemoni. Leku on paljon parempi siinä. Oho, no on täällä joku tällainen isompi... Chinchulini. Se. On täällä joku tällainen isompi kaveri, meinasin sanoa. Ei pelkkää Grunte. Hakataanko me kaikki noin? No hakataan sitten. Luulisin, että tossa olisi pitänyt... Että täällä olisi ollut kaksi äijää, mikä pitää hakata. Se olisi ollut niin enemmän ehkä loogisempi Pokemonilta. Ai nyt sitten hakataan kaikki. Joo. Kertoo sitä vanhasta ukosta tai jotain. No niin, Lekua hoitaa kaikki. Oi, et mut hullu damake. No ei, Leku pitää kyllä heittää team perälle, kun se alkaa olla aika hyvän. Olis sitä yhteen matsi Ulla heittää testiin. No niin, Ullalla on kyllä huono tuuri näin vastustajien kanssa. Aina iskee joku vitun, mikä on water type, kun se on kentällä. No jos, oi vittu defense miinustukset. Eikä edes kuollu. Oi voi. Ei oleks mitään väliä, kyllä nyt kuole.
No, saa yhden levelin tosta. Bronsori. Onko se toka vai eka muoto? Eka, okei, no niin. Voi vitun Confusere. Ulla pörkkele. Hyppö. Tää äijä. Vittu. Mä nyt otan ammu siihen asti, että tää herään. Noin. En mä nyt halua, että se on sleepissä, kun se pitäis hiilata erikseen. Noi, sehän menikin auki. Pitääkö tätäkin vastaa tapaa? Ah, no niin. Ulla, perkele. Ikinä ei onnistu, aina tulee joku vittuilema. Se on joku vitu scary face. Ui. Tekee toisen kerran, se on niin pelottava. Harjama. Siis tyytyykin on Psybeam. Se alkaa taas olla vähän iso levelinen. Pyytää tästä. Pitääkö se one-shottaantunut? Mikä vittu on Smelling Salt? Tää on kyllä niin eksoottinen, se on joku harjama erikoisuus. No niin, ja tuleeko iskuja? Ei tietenkään. Täällä on hyvät iskut, ei tää tarvi. Mikä ääni sieltä? Oho! Clay ja kaverit. Play ja tyhäukot. No, ne meni paketti. Mitäs toi Cinzolini? Meneekö sekin pankilla? Ug! Veit sanat suustani. Plasma ei. Ihan toi itemi. Onks toi nyt se surfi? I'm challenge 10. No minä tulee Sereni kanssa. No heppa Sereni. Mä en me ottaa lootit Serenille kelvan. Lustrous Orb. No, niin mikä oli? Ei mitä miten taijat? Noin. Boost Power of Dragon. Niin toi on kai palkia joku paska. Niin siinä taisi jopa lukeekin. Se ei oo sit meille mikään kovin tärkeä. Serenihän se olisi voinut ottaa, eikö sillä ollut palki? Ainakin viime matsassa. No, mennään haastaa salia. Mä en kyllä yhtään muista, mikä levelisiä siellä on. Mä voisin jopa sanoa, että mulla on vähintään saman leveliset tai isommat. Esimerkiksi kun se olisi ground, nyt kun tää on randomisoitu, niin Ullakin voi ehkä jopa tehdä siellä, ottaen, kun se on kuitenkin tiimin kärjessä. Ah, ketsis! Oho, terse. Pitkästä aikaa. Me vaan otetaan Pokemonet vapaaksi. Kuulostaa kyllä kivalta, että on se hieno homma. Joo, nyt no, Clay antaa se Cinzolini ja kaverit takaisin. Se on hyvä. Noniin, lähetäs pistät Clay-paketti. Aha, niin Serin lähtee Reena. Onhan mulla nyt se kärjessä se Ulla. Oh. Pitää muistaa puhua tälle Freshwater-äijälle, niin. Noin. Ai käyttäis Clay Ground-typeja? Oho. Montakaan Ground-typeja silloin, pitää katsoa. Seismitoa. Itse asiassa täällä on aika iso levelisi. Pitääkin ennen, vähintään ennen sitä Clayta käydä katsoa, että mikä levelisi täällä niinku on. Tai mitä, minkä levelisi täällä sillä on. 28 level seismitoodi. Tytykki. Hyvä. Vittu pelotti. Pitää heti lähtee hiilaa tytytykki. Plastoise. Mikä on homman nimi? Leikkuut joku Shadow Ballisen varmaan. Veikkaat sille, että tää mitään superia. No Rapid Spin. Hui! Rapid Spinhan tätä nykyään aika hyvä isku, kun saa speedia. Siinä on 50 poweria. Kyllä tässä kenessä on vielä kuin 20 poweria, se ei tee mitään, mutta kun ottaa ne Stealth Rockit ja sellaiset pois. Taisi muuten saada tupla protektiin, kun en kiinnittänyt huomioon niin paljon. Felix oli aivan hullu. Mä salien tää niinku
ihan alus pitäisi kyllä olla joku pitu hiiliäijä yleensä, mä sanoisin. Ei siitä olisi mitään haittaa, vaan säästää sitä aikaa, ettei tarvitsisi lähteä hiilaamaan. En pysty. Ei pysty. Pitää lähteä hiilaamaan. No niin, kiitetään vaan. Joko vittu, kun se pitää panna nappia. Paska hissi, kun pitää panna nappia. Aina voiko täältä kiertää? Joo, tää onkin aikamoinen. Elektriikä, mä veikkaan, että toi voi... Ei vittu silloin, kun baitti. Pane vaikka pääni pantiksi. Noniin, hyvä, että vaiho. Ei se oo siihen kuollut, mut... Kyllä sen tois vituttanut. Ei ainakaan tarvitse hiilaa, kun nyt vansottaa sen. Ja Ullak level 30. No nyt se voi ottaa taas tiimin perälle, kun se sai leveli. On se Ulla kyllä hyvä. Tähä, noi. Kato tää kaveri. Ne on puut siinä, hui! Minkä se tekis väkkeri? No siis... Hähää! Voi perä, sä oot ihan homona damake, noin ruori. No ei, tää oli ihan hyvä vaihto. Vaan ne expat vähän... Tosta vaan muutenkin niin vähän expa, niin vieläkin jakaantuu enemmän, niin vähän vitut. Vittu, aina tosta ihan homona expa. Joo. Empuari. Leku. Istukaa kans haudut. Tämmöstä mä sanon näin joka jaksossa, kun aina onkaan haukunut. Tää Pokemoni niin tylsä peli, että aina meinaa nukahtaa. Leku on niinku samanlainen kuin tytytykki nyt. Rare. Kai se on vaan niin hyvä. Onks se tää ylähissi seuraavaks? Joo. Täältä on emakon luokke. Noin. No, se oli kyllä hullu viimeinen treeneri. Nyt just lukumat ja kaikki. Tikinkin olisi voinut tehdä, mutta krittiä sieltä pärähti. Niin. Noin, sitten. Anni, meneekö tää Clay-luokke suoraan? Joo. No, käydään se kahdesta heti. Mennään takaisin. Pitää käydä hiila. Tästä voisikin mennä, kun sain nopeampikin reitti sinne ylös. Tai ehkä meneekin, enkä mä vaan jaksanut kattoa. Eikö jo tää heittää mut suoraan ylös, no niin. Niin, pitää nyt käydä katsoa, minkä leveliä se Clayllä on. Tuon salilla kuitenkin oli jotain lähellä 30. Mä käyn nyt kattomassa ja katellaan sitten. No niin, ja nyt ollaan taas hississä ja... Täällä oli 239 ja 131 leveliä tällä Clayllä, niin eiköhän me pärjätä. Ja hakkasin tuossa yhden trainerinkin offscreenissä, mikä oli unohtunut tuonne salille, niin silloin oli vaikka Trubisia Taurus, niin veikkaa, sitä ei tarvi näyttää. Mitä sai hyvät expat jollekin? Voisi aloittaa Sakulla. Sakulla on hyvä niinku kovera koko äijää vastaan. Eiköhän se tän hoida. Tai eiköhän mennä. Täällä on ihan vitu vaan kovera äijää vastaan, niin... Niinku yleisesti kaikkia Pokemona vastaan, täällä on monta eri tyypin iskua, niin... Sitä tarkoitin. Mä en tiedä mitä tää Clayllä on. Tää on ottaa legendaarissa. Feebas, no niin. Tuleekohan tää sit tosiaan vitu taputeltu juttu tästä koko salimatsista. No niin, sieltä kritti Feebassi. No niin. Dialga. Steel Dragon tyypin Pokemon. Steel Dragon. Eikö se joku fighting jos silti superi? Ja se on kun mulla täällä digi. On siinä enemmän poveri. Missä Appe saattoi just kuolla. Teki muuten aivan homon. Joo, no, sanoisin, että rip Appe, jos sen krittaa vansottat. Ei, aha, no niin. Mut kuka vittu mun kestää Dragon Clavi? K40C. Kuka tää? Leku. Lekulla on eniten defensaa, sillä on Aurora Beam, veikkaa, että se hoitaa homma. Joo, Leku kestää. No hyvä. Oi voi, älä krittaa. Hyvä. Ei se olisi tappu. Voi vittu hyperpotioni.
Ei pakko taas spämmiä aurapiimi. Nyt. Paljon urostankilo defense. Tytytykilo on ihan homona, mut mä en ehkä halu heittää sitä kuitenkaan. Se on mulle niin tärkeä. Ei urostankilo yhtä vähän kuin apella. Kyllä nyt yhdeksi iskuksi voin heittää ton tytytykin ja katsoa, miten menee. Joo vittu, en pidä tytytykkiä kentällä, paskaa puhui urostankki. Urostankki nyt joko uhrautuu. Mä veikkaan, että urostankki uhrautuu. Aftermathit pitäisi tehdä tohon semi paljon kuitenkin. Joo. Vittu, sinne meni. Mä muistan, kun mä sain urostankia, se oli paras Pokemon ikinä. Ah, niitä aikoja. Vittu, tää Clay olikin vaikeampi kaveri. Tää ei ole sen paras Pokemon. Tehdään vaan... Digi? Ah, voi vittu, sillä on kaksi hyperpot. Digi tee ihan homona. Okei, Digi tappaa kahteen. Nyt älä krittaa. Hyvä, noi. Ja Digi tappaa ensi vuorollas. Nyt silloin kun aivan, silloin kun vitu makikarppi viimeisenä. Kiitos. Nyt se makikarppi. Tiimi on niin huonossa jamassa. Tai joku sellainen, mikä on Krusklaves? Tai Klav? It may also rover defense. Slashis on toi krittire. Mä en ota mitään Krusklavia, ihan paska. Slashi voi kritata, niin se on hauska. Okei, Lotat. No niin, hyvä. Onko Lotat hyvä? Ei sillä olisi mitään vateriskua, se musta tuntuu. Niin. Kyllä mä yhden vaterisku muuten ei kestä, että tehdään vaan Flame Burst. No niin, Bubble Beam. Vittuhan vai ihan heti. Siis, tää Clay on ihan vitu hullu. Kyllä mä Bubble Beam sanoo mitään damakea, että kyllä sen vituttu. Aura Beamia vai? Vitun Lotat kuolen, no niin. Vitun Clay. Siis... Mä en tiedä, miten me ollaan niin näillä jako näitä Dialga ja Palkia. Serenilläkin oli Palkia, mutta se ei ollut yhtä pelottava kuin Dialga. Vähän, mun olisi pitänyt uhrata se vitun... joku Appe mieluummin. Mä tykkäsin Urostankista kuitenkin aika paljon. Se oli ehkä vähän tyhmä, mutta kyllä se Aftermathi auttoi. Ehkä jotenkin. Kyllä ajatellut, että mä käyttäisin Aftermathia johonkin niinku tän pelin aikana. Joo, mitä se sano? Pitää mennä oottamaan ehkä vitun luola eteen. Lähetään sitten. Saatana murhaaja Clay. Homokaveri. Urostankki oli meillä varmaan vähintään aikaa tiivissä ja... Nyt se sitten lähtee. Mä tekin, että mä sen tilalla jota... Magmar on varmaan paras Pokemon, mikä mulla on siellä boksilla. En mä oikein tee siellä jotain mitään. Kyllä se jotain muutakin löytyy. Mä muistin, että se oli nyt, mutta niin ei saanut luola edessä se ottaa. Tai Route 6, joo, ihan vitun sama. Move. Ketäs meillä on? Sitä on pitkään, kun viimeis kukaan kuollut, kun tää oli Pulu XD vittu viimeisin. Siitäkin joku 100 vuotta, se oli silloin ennen kakkossalia. Joo, Urostankki. Vittu, kyllä harmittaa, se oli kuitenkin aika hyvä. Pitäis tehdä Poison ja Dark-tyyppi tiimistä. Näitä veijareita mä en ainakaan ota. Tai Lomprekki. Hunteri. Jaa. Meillä on Normal Fighting, Water, Ghost Fire ja Water. Vittu mä Lauratta. Tervetuloa takaisin. Vaikka mä sieltä seuraavasta luolasta saan kuitenkin napata jotain. Ehkä sieltä tulee joku korvaaja, mutta kyllä Lauratta nyt ainakin hetkeksi tulee. En mä tiedä, käytänkö mä sitä, mutta... Kyllä se ainakin tuolla perällä pysyy. Ei tää vaikka Ulla kärkeen. Eikö, aha, Bianca. Vittu, onks tää Bianca? Onks tää Rivalmatsi? En mä muistanut tää ollenkaan. Paljon se on Pokemon. Tosiaan on vaan 3. Voi vittu, sulla on 4. On yksi niistä Unowni, niin... Saada...
haastatteluksi niin sanotaan vaan Hittenbauerin. Joo, no siitä. Ei siitä ekspaansa. Itse asiassa saa aika paljon. The Onyx. Onko mä... Itse asiassa laurattahan voi tota vasta Absorbilla vetää ihan hyvin. Absorbis on kuitenkin se 20 power. Eikö mullahan Bubble Beami nykyään? Vittu, onko mä selit? Noin. Nyt vedetään Absorbi. Mä en tiedä, että mä en muistanut, että Rivalit käyttää potion. No hyvä, se on ne tohon tuhlatan. Ei oo mihinkään järkevä. Ah niin, tää on se starteri tää, että sä oot otti. Vanha kunno. Mä piankkaan vastaan, ei oo kyllä taisteltu vähän aikaa. Jos mä, en mä kyllä muista ollenkaan, että milloin sitä vastaan tapeltu. No, cast firmi. Heitä on kaappe. No taas nopeutin koko rivalmatsi, mutta ei tässä nyt ollu oikein nähtävää, kun ei tällä ollu mitään hullui pokemoneja. Täällä on just tällaisia piankkapokemoneja pelkästään pelkkää paskaa. Joo, minä hävisin. No vittu, näin mä. Sitten tätä menee huonosti, kun Laurattakin tappaa sut pokemoni. Ei, minkä vitun flying mä nyt saa? Ah, niin tää ei oo niin looginen, että flying-saliot sitten sais flying käyttöä, vaan tää saa ground-saliot saa flying. Koska... videogame. No, kiitos flysta. Ei, mä en tiedä, pystyy omaa kukaan käyttää flyta. Mä oon kuulosti lentävää. En mä vittu tiedä. Kyllä mun boksilla saattaa joku olla. Ei nyt ainakaan tuu mieleen. Mä pistän repelin käyttöä. Ei oikeesti kiinnosta niin yhtään hakata ne. Ja voiks mä jotenkin taas asetellaan. Ei tämä tuo max-repeli, josko se nyt löytyy. No mitäs Clay? Terse! No siinä on elektrikveppiä, että... Oho, krokorokki. Sitä ei käyttänyt meidän matsissa näin. Harmi. Ah niin, nyt se on tavasti... Ah niin, bulldoze. No se on ihan hyvä. Tää digis on enemmän poveria. Kyllä toi olisi jotain tekee. Heppa! Kiitos Clay TM:stä. Vitun Clay tapoit mun... yhden lemppari tiimiläisestä. Paljon lekul on niinku... Ei tää näytä mulle paljon sulla... Vittu, en halua! Give up! Toi on kyllä perseestä. Mä en voi vakata peetaa, jos mä en halua oppia sitä. Ehkä mä nyt vaan pidän noin iskut. Niin ja tonne ei vielä päässyt. Niin. Käydä sit nappaa tätä luolasta, joka sit lopee taakka jakso heti siihen. Niin se on N. Joo, sitä vastaa pitää varmaan matsata. Vittu, mulla on se repeli päällä, kene idea? Mä menen tähän pihalle juokseen, niin on helpompi. No nyt se loppu. Joku sala ihana. Tulisko? Can I have Pokemon, please? Noni. Delcat, en tykkää. Kenen vitun idea, että Delcatty? Annen siihen tehos. Attractive, voi ei. Mä heitän sen vaan kun pallo heti. Great Balli matkaan. Onkin Delcatti. Ei niinku mitään hajua, mitä mä tolle nyt keksin. Prim Pokemonit. Highly popular. Mä oon female. Mä en oo female. It doesn't keep a nest. Aha. Se ei pidä pesää. Harmi. En ees vitsi. En ees aloita. Se on Pulu XD:n jatkaja. Kisu XD, no. Ihana. En ees käy kattoo sitä. Mä vaan lopetan jakson tähän luola eteen. No, se oli minä ja ensi kerralla mennään Sarkestone Cave ja se on västiä.